No niin, päivää vaan kaikki. Me on savolainen vakkoja ja saatatte ihmetellä, että missä tuo Silent on nyt, mutta tuota hän on nyt hän on tuota lukemassa päässyt kokeisiin ja hän ei nyt valitettavasti päässyt tänne tänään, mutta minut on palkattu sitä varten, kun me on savolainen vakko ja minä vannoin, minä on niin hyvää työssäni, että jo ette niinku erotakka, että minä en ole Silent. Katsotaas, onko täällä... No data, okei, okay. Ei data moneja tuolla. Ja aloitetaan sitten uusi peli. Ja jaha. Mutta näistä sitten saatana soikko selvä. Agent. Ja aikamoisia muuten spoilereita, että näytetään kuinka paljon kenttiä silloin ees. Että no ainakin tiedät heti alusta lähti, että missä, että kuinka paljon pelattavaa siellä saat. No, mutta aloitetaan tästä ykköskentästä. Jaha. No, miukin on tuommoinen vempa itse asiassa. 007. Itse asiassa me on savolainen vakko, eikä 007, mutta olen imarreltu. MI6 intelligence has confirmed that they are using a high-powered communications dish to illegally decode the positions of our GPS satellites. Aha. Vai niin, että meidän GPS-laitteita yritetään nyt hakkeroida. Saatana, eihän se ei nyt kuule mene. Jaha. No. Okei. Okay. Hyvä tietää heti. Okei. Okay. Okei, elikkä tuossa Military Outpost Russian Border. Okei. Okei. Jaha. Tuolla tavalla miekin juoksi aina. En. Okei, elikkä tuosta mennään. Meillä on näköjään. Jaha. Okei. Tuossa on muuten puu. Ja mitäs nyt helvettiä? Tota, saako tähän... Jaha. Okei. Tämä ohjattavuus on kyllä... Sitä, mitä minä silloin sitä persmäkiä pelasin sitä Harry-peliä, niin kyllähän se... Jaha. Näin sitä ommutaan. Jaha, pystyks minä... minä en pystynyt tässä kuule. Aha. Aha. Jaha. Että tämmöstä te... Ampuminen on vaikeutunut. Jaha. Mikään ei voita veristä huutoa aamutuimaa. Jaha, mikäs ties? Jaha! Assault rifleja, ei annettu mitään muuta. Informaatiota, että katsotaas. Sit pitäis vissi päästä tuonne. Jaha. Siellä on sotakoiraohjaaja. Mitä vitun nös? Jaha, okei. Okay. Panna ympyräni. Noi tuosta. Se on hienoa, että fysiikan laite on pädettävä. Aha, mitä? Jaha! Generaattori meni puoskaksi heti, kun mie astu sisään. Ei oo eka kerta. Jaha. Jaha. Se on hyvä, että tämä meidän vakkoja ystävämme, hän... Just one medikit. Ei pitänyt mitään tuo... Mitä täällä tapahtuu? Jumalauta! Mie... No. Jaha. Aha! Mitäs tie... Jaha. No mitäs tää... Ei ollut mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. Aha, okei. Okay. Onks tuosta assault rifleja? Mut... Aha. Aja, okei, okay.
tämä on ihan epärealistinen peli. Jaha! Saatana soiko, kukaan mie ammuu? Tuota, yritetäänpäs nyt uudestaan. Tuota, jaha, näin miekin me aina. Noi, no saatana, ammu nyt. Noi, tuosta. Ja mie käytin vahingossa medikitin. No ei se voi, sille ei aina voi mitään. Väärin sitä on pakko käyttää menikintti vahingossakin, että tuota... Ja mitäs nyt helee... Noi! Siinä kaunis huuto suoraan ryssän suusta ja siellä menee jokin. Ja me saatiin 20... Ai, no älähän nyt mie vaan, mie on vaan savolainen vakko ja mie yritä siu mitään pahaa. Kato, tyyppi ees huomannu minun. Ja se lensi tuosta glitchasin reunaan. Ei oo kuulemma eka kerta näissä tämän kanavan pelivideoissa, kun joku glitchaa reunaa yli. Jaha, ja mitä? Mites miekin teet tuota kukkespallaa? Haluaisi... Tämä... No jaha, mistä sä tulit? Onks teillä muka joku salaseura siellä? Onks täälläkin niitä tylypahkan piilo-ovia vai? No, minä en... Ja, äläs mie oo ammu, mie on vaarato. Paitsi et siel kuoli. Jaha. Se on välimiä en tiedä omiinkaan voimia, niin kun tuota... jaa. Et jästeles helikopteri jonnekin, mie en tiedä minne. Noi. Näettekö mikä hieno slow motion kaatuminen? Ai, no älä nyt minu ammu! No mit... Mit ja... Noi! Jaha, ja James on vähän uupunut, joten hän tarvitsee medikittiä. Siellä pidät turpaskin. No niin, ja me saatiin toinen medikitti. Ja... Katsotaan. Tuo... Älä nyt vittu mie ammu! Mie kaupunut sinuun. Tai no itseasiassa ammuinpa, mutta... Se ei nyt kuulu... Se ei nyt... Se... Aha! Aha, ei ollutkaan sniper rifle. Mie muistaisin, että tässä jossain kohti... Kyllä, salaisuuteni paljastu. Tämä on itseasiassa vakkojen, tämä simulaattori, että tässä katsotaan, että ovatko vakko, sopivatko vakkojat simulaation avulla. Ja kuten tosielämässäkin, konekiväärillä ampuu noin tarkkaan. Ja mitä helvetskuttia? Siinä on kuulkaa... Mitä vit... Apua, kuka ampu? Mitä vit... Jaha, medikittit... Se on mukavaa, että roiskahtaa nuo medikitit tuolti. Ruumiikki katoaa, niin ei jää tuosta... Jätätte perässä... Tuollaista... Möhnäkasaa... Alkaa sitten siivoilemaan. Jaha, ja... Noin tuosta... Hei... Annas... Hei... Jaha. No taas tämmösiä pelejä. Jaha ja kamerakin. No niitä pelejä, joissa kamera on siun pahin vihollinen, että tuota... jaha. Noi, tuosta possahti mukavasti. Vaaralliset kuosot vaan tulivat sieltä. No, No mitä helvet... Jaha. Jaha. Mie sai light armori. Elikkä valopanssari tuota... Tuota... Juu. Mie kuulet... valo joko... Siinä on elektroni pilvi, niin siitä ei pääse... Kauhean kun se on siis tähän... Kuule... Noin huonolla sihdillä varustettu mies ansaitseekin kuolla. Näittekö työ? Se niinku tuli tuolta niinku metrin päästä konekiväärillä, osoitti miu kohti ja ei saanut yhtään lämää tehtyä. Tai sitten sai mut mie vaan huomenna. Joka tapauksessa ansaitsi kuolla. Ja mitäs tämä huvipuisto? Siellähän saadaanko me sniipattua se tällä assault riflellä ja jaha. Nyt ei oo kuule siinä tupakkaa aika, vaikka tupakki maistuisi kyllä miullekin. No niin.
ei tuu sinulle lapsenlapsia. Eikä itse asiassa omiakaan lapsia, paitsi jos niitä on jo. Hetkinen, katsotaas. No, perehän. Aha. Tuollahan on tie... Oi, meillä on snipuukin! Perehana. Nythän on... Ouja. Tällähän mie pysty... Ikään kuin mie väittäisi vittuakaan tietysti pelistä mie, vaan sit rahasta, mitä Silent... antaa mie meidän naamioidu. Mitä?! Tuo oli kyllä... Tuo oli kyllä vähän myöhästynyt reakti... Jaha. Nyt kuule poja, telmännöön huonosti jos... No... Tuu sielt... Saatana... Sielt... No... Noi! Ja... Mitäs nyt helvet... Näin miekin hoida kaikki minun keikkani, että mie vei tästä niinku käest pitää tätä päivää. Mie on samalla pakkoa ja päästäkö mie sisään? Aha, et päästä sisään, joten mie tuu väkisi. Noin. No, saako mie se Aramori vai? Noin! Se on niin pikselin päälle, että hävettää. Noni, ja... Aha! Rifle Rhodes. Ja mitenkäs tässä nyt? Pitikös mie tuonne jaha, ei. Muistasin vaan, että jotenkin... Onni. Okei. Noia. Keep the target painted. Noni! Me autettiin sotapoja ja tytöjä ja kaikki. Mitä te nyö... Jaha, missäs ne... Joo, tuolta ne on vihulaisten joku tulloopi ja me otetaan assault rifle ja mennään sitten tähän vaan mukavasti, kun hyppäävä ulos, niin katsotaas, missä se on. No, tuleeks... Sieltä tulee eka kusipää. Noi, kuoli räjähdyksi. Elikkä mieli... Se on kyllä miehekäs kuolema, täytyy sanoa. Noi, siinä meni se mies. Noni, tullaanko teit lisää? Noni. Sieltä tuli seuraava. Jaha. Siinä on tuo... Mikäs... No, saatana, mie ei saa sitä kiinni. Perehän! No, ota! No, per... No. Noi! Access-kortti! Noni, tästä kerätään vähän... Jaha! Ja he perääntyvät. Jaha. Täystävät, että heidän pieni pataljoonansa ei pärjää yhtä miestä vastaan, koska... Mie on samanlainen vakkoja ja mie pärjää tilanteessa missä hyvässä. Ja... Jaha. Ja minulla ei ole sitä... Aha. No, painaisinko se sitä... Noni, doi. Tuosta. Reading skis for es... Mitä? Jaha. Aha! Tää on tämmönen. Jaha, laskettelu kurussi ja Perehana. Ei miu tarvitse niin. Ai, no! Jei! Ai, perehana. Jaha. No, välillä asiat ei mene ihan niin kuin pitäis, mutta... Noni. No, perehana. No, mikä poi? Saatana! Me yritän... No, nyt vittu! Pois sit vetämästä kukkerspallaa. No, perehana. Älä tönni minuun. Mie on vaan samanlainen pakko. Terve!
No, no. Poistia, todi. Oh yeah, näettekö nuo lumiefektit, kun ne ovat niin realistiset. Oh yeah. Tulee... Miksei Metal Gearissa, joka muuten on toinen vakkojen korkeaasteisempi harjoitusohjelma, niin miksei siinä ole tämmösiä kohtia? Ja sieltä tulee kolme. Jaha. Ja sieltä joku jo vähän töpsähtikin alas. Ja aha, no perke. Älä, ei, ei tydiitä, olla kavereita. Jaha, no eipä sulla enää. Ja voi, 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 hei. Katot, voi, no niin. 5 pistettä ja papukaijan merkki, vai mitä te nuoret nykyään sanotte? Noin, tuosta, ja katotaas. Oi, merkittylmäsin puu. Ja siinä oli rotku, näittekö te? Mie vältin se parilla pikselillä. Oh, ja noin. Tätä. No niin. Se oli siinä. Näettekö miten ponnahti mukavasti tuossa, kun mitä minä olisin selittämässä? Minä itsekään tiedän. No niin. Oh yeah. Näettekö me selvittiin loistavasti. Ei paskempi, mutta mä voisin ihan vaan tallettaa peli sitä varalta, että jos Soilet haluaa joskus jatkaa tätä, niin do you wish to save, yes, I do, sir. Ja sehän tallesi papiaan. Meillä olisi seuraava kenttä, Arms Bazaar, elikkä käsien basaari, mutta minä uskon, että tässä on nyt, kun Soilet sanoi, että pitäisi olla semmonen varttiviva 20 minuuttinen video, niin minä uskon, että tämä kelepaa. Elikkä pitäkää itsenne miehiä ja savonlainen vakkoja koittaa. No, räyr sinullekin.